No niin, tervetuloa taas Veikkausliigan kausi ennakoihin tänne Byyriin. Mikit loppuu kesken, käytetään tälleen, mutta kolme ukkoa nyt tulilla. Meillä on Lahden Mikko, Mikko Kivisola, sitten SJK Mikko Hakanen ja Hongalta sitten Kimmo. Tervetuloa ukat. Terve, kiitos. Ajatuksia tulevasta kaudesta. Anna mennä. Siis tosi kovat odotukset, että kun viime kaudella se meni se alkukausi siihen sekoiluun, tai oikeastaan koko kausi meni nyt siihen taustasekoiluihin ja muihin, että jotenkin tuntui, että pelaajat ei saanut keskittyä siihen niin kuin omaan tekemiseen. Ja nyt joukkue vaikuttaa tosi valmiilta, niin kuin lähdetään kauteen. Niin tosi kovat odotukset. Mitäs sitten Lahdessa? Mitäs siellä mietitään? No sama homma, totta kai odotukset on aina korkealla joka vuosi. Ja viime vuonna oltiin neljänsiä, niin vähintään siihen pitäisi päästä nyt. Totta kai, Lahdessa on aina vaatimustaso korkealla ja se on myös tänä vuonna. Kyllä. No jos miettii Honkaa, niin Hongalla on tietysti pikkusen erilainen tilanne tällä hetkellä. Uusi sarja. Mitä tämä mietit itse niin kuin, ja mitä kannattaa, että on jutellut tästä tulosveikkausliigakaudesta? No kyllä me ollaan tosi luottavaisia mielin lähdössä, että Kappikin sen näytti, SJK kaatui ja klubin kanssa jäätiin yhtä laukausta vaille sitten jatkoajasta ja pilkuista. Et niinku, me ollaan voitettu näitä liigan ennakkosuosikkeita ja pelattu hyvin niiden kanssa ainakin ja tosi hyvällä fiiliksellä lähdetään. Joo. No millaiset tavoitteet tälle kaudelle pitäisi iskeä? Aloitetaan Kimmo jätkästä. Mitkä ne tavoitteet tällä kaudella? No ehkä tuon meidän muutaman viime kauden tai viiden viime kauden myllyn jälkeen mä oon ihan tyytyväinen, että me pysytään siinä keskikastissa, mutta mä luulen, että meidän jengi on parempi kuin se ja mennään siitä kyllä yli. No SJK:lla on tietysti odotukset vielä korkeammalla. Kyllä se on se niin kuin mestaruus, että nyt kun tämä toinen kauden päätavoite, eli kuppi nyt meni mitenkä meni, niin kyllä ne tavoitteet on siellä vähintään europaikoilla, mutta kyllähän se mestaruus on se, mitä niin kuin Pohjanmaalla lähdetään hakemaan. Se on kyllä jänne juttu, että sarjassa on niin kuin 12 joukkoja, jotka kaikki haluaa mestaruuden ja europaikkoja. Harmi, että niitä ei ihan niin monta jaeta. Miten sitten joukkoja, mitä on Lahden joukkojen valmis tällä hetkellä? No se on kohtuullisen hyvässä mallissa. Että verrattuna viime vuoteen, niin sinne on tullut, no jos avauksessa puhutaan, niin ehkä joku neljä uutta jätkää. Eli periaatteessa päästään pelaamaan sillä samalla kokoonpanolla kuin aikaisemmin, että jos nyt lähtisi siihen vielä niin kuin tuohon kokoonpanoon, niin se keskikenttä on varmaan se suurin ongelma tällä hetkellä. Että sieltä on lähtenyt pari jätkää, tullut pari jätkää lisää, että miten se pystyy ruokkimaan sitä hyökkäystä ja näin poispäin. Niin se on vähän kysymysmerkki tällä hetkellä, joo, mutta kyllä siinäkin on niin kuin pelaajat on semmosia, jotka niin kuin pystyy kyllä, on laadukkaita näin poispäin, että alkukausi näyttää, että mihin se lähtee. Joo. No sitten tietysti, niin kuin sanoin, niin Honka luottaa siihen omaan tekemiseen ilmeisesti. Kyllä joo, ja jos miettii, että missä niin kuin on puutteita, niin kyllä mä sanon ihan saman, että meillä on aivan tajuttoman hyvä keskikentän keskusta, mutta kun siellä on 2-3 jotka strikki, niin että Tammilehto ja Ervas on sellaisia jätkiä, että hyvin harvassa jengissä liigassa korvataan noin vaan. Niin. Ja nyt meillä on siinä sitten Perovua ja todennäköisesti Rasimus siinä sen kanssa, ja silloin toppariasustakin menee vähän uusiksi. Pientä tuollaista hakemista, mutta et, kyllä se siitä. Joo. No sitten kun miettii sitten tavallaan stadionit, niin en tiedä, että ollaanko Espoossa valmiit niin kuin vielä ihan liigapeleihin. Mitä sä oot itse mieltä siitä? Niin? No mä vähän kuntapolitiikkaa harrastan tai tiedän sitä kautta asiasta, niin stadionin pitäisi nyt olla sitten tulossa. Ja päätöksiä on menty about pidemmälle kuin koskaan ennen, että tietysti huhujahan on ollut. Kyllä, ollut paljon. Vuosikymmenen verran stadionista, mutta nyt niitä oikeasti tehdään päätöksiä ja toivottavasti siellä päästään rakentamaan sitten mitä lähivuosina. Kyllä, fantastisia uutisia. Ja sitten tietysti metrokin ollaan saatu, niin siihen pääsee aika nätisti siihen pelipaikoille. No siihen pääsee ihan tosi nätisti lähelle. Kyllä. No Lahdessahan niin viime vuosi oli vähän katastrofi stadionin suhteen, että siellä pelattiin miss millankin. No siis pelattiin Hiihtiksellä ja se nurmihan nyt on siellä ollut niin kuin viimeiset pari vuotta mitä on ollut. Kyllä. Ja se on vienyt sen kotiedun myös. Kyllä. Ehdottomasti. Että, nyt pelataan kisapuistossa, missä on valitettavasti tekonurmi, mutta siihen pitää tottua ja se luultavasti on jonkinnäköinen. No etu ainakin verrattuna viime kauteen. Kyllä. Lahdelle, että nyt päästään heti pelaamaan tasaisella kentällä. Joo, se voi olla ihan niinku paremmin kuin Hiihtiksen mukraan nurmi. Kyllä, mutta näähän sieltä on ihan niinku
sitten SIK-miehelle ihan niin kuin utopiaa, koska oma kaukalo on aika hyvässä kunnossa. Että tota, niin onkohan Suomi paras kenttä? No kyllä se tällä hetkellä ainakin on. Että, ja kun monet vuodet pelattiin keskuskentällä, niin onhan se aivan huikea niin ero siihen. Ja siis onhan se tällä hetkellä Suomen paras kenttä. Ja pitää sanoa se vielä oma SP-stadion, että me nostettiin viime kauden lopulla meidän Veikkausliigamagasiinissa, että ystävällinen ja hyvä asiakaspalvelu ja tosi hyvä jengi, niin se on kyllä niinku superpositiivinen juttu, että se on melkein aika sama, että millainen se paikka on, jos jengi on silleen iloisella päällä ja hoitaa asioita ohjaten eikä käskyttää ja kiristää. Toinen asia tietysti Seinäjoella tänä vuonna Vaasassa niin pelataan U19 kisat. Miten sä koet nää, miten iso juttu tää on Seinäjoelle ja Vaasan alueelle? Onhan se niinku siis tosi hieno ja iso juttu, että pääsee näkemään niinku ihan huippupelejä ja tulevaisuuden Messi ja Ronaldo ja siellä kentällä niinku, että kun vaan ihmiset nyt tajuais tällaisen, että tämmöinen tilanne on, kyllä. Tilaisuus on tulla kattoon, niin siis onhan se tosi hieno juttu. Kyllä, että siellähän on niinku Donnarummaa ja tämmöisiä mahdollista nähdä. Ja yhtenä isona vaikeutena on tietysti se, että miettii joukkueet, missä on niinku paljon nuoria pelaajia Veikkausliigassa, niin Suomen maajengillä U19, jos siellä on niinku niitä jätkiä, niin ne voi olla siellä kisoissa kanssa ja se voi sitten tehdä niinku ohuja rosteria kanssa joillekin joukkueille pienen loven, mutta se jää sitten nähtäväksi. No, jos miettii sitten, niin yhtenä uutena asiana on tullut toi uudistuksena se, että Veikkausliiga jo peleissä niin voi anniskelua harrastaa nyt koko katsomossa, jos se on totta kai seurakohtainen ja lupakohtainen asia. Miten te koette tämmöisen niin kuin uudistuksen? Lähdetään vaikka hommasta. Kyllä se on varmasti ihan tervetullut uudistus. Meillä on seurassa ollut puhetta, että tulee todennäköisesti joku sellainen anniskelukatsomo. Ei koko katsomo varmaan, mutta osa. Joo. Ja kai se peli viihtyvyyt tekee, että jos on lauantai-peli, niin kai sitä häppää vähänkin vetää se sitten. Että varsinkin, jos sattuu satamaan kaatamalla ja se myyntikiskaa jossain nurkan takana. Niin. Kyllä. No, onko mitään muita sellaisia toivottuja juttuja, mihin te niinku haluaisitte tarttua? Että jos miettii Veikkausliigaa ylipäätänsä liigana, millaisia uudistuksia te toisitte niinku peleihin? Löytyykö Lahden suunnasta mitään? No Lahteen, että kaivataan se uusi stadioni, mutta en mä tiedä, en osaa sanoa. Yleisesti, mikä nyt olisi semmoinen juttu. Löytyykö muut mitään ajatuksia? No onhan se että se anniskelupolitiikka on toki niin kuin, tosi tervetullut ja sitten, että siellä olisi jotakin muuta ruokaa kuin käristemakkaroita, mutta Seinäjoella on nyt ei ole luvattu siihen panostaa. Ja, no. Ehdottoman samaa mieltä tuosta. Me ollaan muuten pyydetty tehdä varmaan jonkinnäköistä ruokablogia tuossa jossain vaiheessa. Et varmaan 12 erilaista makkaraa, mitä täällä saa syödä sitten. Niin. Mä luulen, että tärkeintä on niin toi, mitä sä tuossa mainitsit sivulauseessa aikaisemmin, se, että on sellainen hyvä fiilis. Joo. Fiilis kaikilla, aina välillä kun erinäisten viranomaisten kanssa on keskustellut, niin tuntuu, että olisi siisteintä, että matsit palottaisiin tyhjille katsomoille ja katsojat on niin kuin haitta, niin siitä eroon pääseminen on joka vuotinen toive. Kyllä. Mutta sitten jos mietitään näitä liigaa, niin mitkä on teidän top 3 joukkuetta ja sieltä niin, Mikko? No, mä sanon 3 joukkuetta, en sano järjestystä, HJK, KuPS ja Lahti. No niin. Ja mikä se on sitten viimeisen joukko? No, kyllä mä luulen, että Tepsi lähtee divariin. Sieltä? Mä veikkaan, että Kemi lähtee divariin. Ja tietysti vähän heikosti tunnen näitä liigajengejä, kun ei tässä nyt muutamaan vuoteen nähnyt kahdesti liigapelejä, mutta sanoisin, että KuPS, Honka ja SJK. Niin, siinä Metro Derby vähän panosta. Ja sitten sieltä? Kyllä se top 3 on SJK, KuPSi, klubi. Ja sitten kyllä se mä laittaisin Kemin sinne putoajapaikalle. Jotenkin mä uskon siihen, että Tepsi pystyy, vaikka pienin budjetti taisi olla pelaajabudjetti, niin kyllä mä uskon, että ne on halunnut kuitenkin niin takaisin liigaa, että ne kyllä hoitaa sen paikan. Kyllä. Iso asiahan tietysti on se, että jos miettii niin kuin opiskelijakaupunkeikin, niin kuin Lahti ja sitten Vesbokin niin kuin, ja Turku, niin on ne silleen, niin kuin saa niin siitä paljon enemmän etua, kun miettii jotain Kemiä, niin eihän sitten ihan hirveän usein. Tai en mä tiedä ketkä siellä opiskelee, mutta en mä ainakaan tunne ketään. Kyllä se Kemissä opiskellaan, siis en mä sitä halua sanoa. Niin, mutta siis tuon Kemin kyllä sanoisin, että Kemissä tehdään jotain oikein hyvin. Ne on kuitenkin kuinka monetta vuotta nyt ne on liigassa. Kyllä, ja siis se ostomeininki siellä. Ja se rekrypolitiikka, mikä Kemissä on, että se, että ostaa jonkun jätkeä ja sitten klubi maksaa siitä paljon enemmän. Että ei sekään ihan huono politiikkaa. Mut joo, hei, tällaiset jutut tällä erää. Tuolla oli kamera, mä unohdin sen. Ja
kattokaa nämä loputkin Veikkausliiga-kausiennakot. Ja ei, Vyyri ei tule ole ensimmäisessä pelissä paikalla, tai ensimmäisellä kerroksella ei olla paikalla, mutta sitä seuraavalla viikolla kyllä ollaan. Tehdään sitten niin kuin kauden aikana kannattaa haastatteluja, ja kannattaa haastattelua lisäksi tehdään myös toista videosisältöä. Hei, kiitos kundit ja onnea tulevaan kauteen. Kiitos. Kiitos. Noin. Kiitos. Hyvä.